Tervetuloa puheena podcastiin ja tänään puhutaan Iranin historiasta ja meillä on täällä vieraana tutkija Joonas Maristo. Pääset kohta kertoa tarkemmin, mitä kaikkea olet tutkinut. Tervetuloa. Kiitos kutsusta. Joo, tosiaan tämä Iranihan on ajankohtainen aihe niin kuin tapahtumien puolesta, mutta tänään oikeastaan olisi tarkoitus enemmän sit perehtyä tuohon historiaan. Mutta voitaisiin aloittaa sillä, että jos vähän avaat, että mitä kaikkea saat tutkinut esimerkiksi omassa väitöskirjassaan Äh, joo, eli maan äh, mä oon tutkinut tosiaan historian kirjoitusta, eli arabian ja persian kielistä historian kirjoitusta äh, 800-900 luku. Eli, eli siinä niin voisi sanoa niin kun arabian kielisen kirjallisuuden kulta-aikaa, eli siis tarkoittaa, että silloin kirjoitettiin hyvin paljon, paljon tekstejä, tekstejä arabiaksi ja sitten myöskin persiaksi, joka niin kuin kirjakielenä oli niin kuin, tavallaan syntynyt siinä ihan, ihan niin kuin niillä, mä, niillä, main. Eli meneekö tämä tämmöiseen niin kuin kirjallisuuden tutkimukseen vai historian tutkimukseen, että jos vähän vielä hahmottaa sitä kenttää, että missä nämä... Joo, ihan hyvä kysymys. Eli, eli sekä että, eli historiografia, se on niin kuin historian kirjoituksen tutkimusta, ja ne tekstit, mitä mä oon tutkinut, niin ei sillä tavalla ole niin kuin, historiallisia, siis niin kuin nykymerkityksessä, nyky että siellä on paljon, paljon sepitettä ja paljon äh, tota, tarinoita ja legendaa myös mukana. Eli tämmöistä, tai onko se niin kuin tekstianalyysi, että, että kun lähdet tutkimaan, niin käytännössä niin kuin analysoit tekstejä vai onko muitakin metodeja, että mitä kaikkea siihen kuuluu? Joo, te, ihan teksti, tekstianalyysiä, eli, eli ne on niin kuin painettuja kirjoja, eli että mä en ole tutkinut niin kuin, äh, käsikirjoituksia, muutettuna tekstejä. Joo. Onko siitä, miten esimerkiksi joku arkeologia tai muu tulee mieleen, siis, että kun tutkitaan historiaa, miten tuommoiset sitten niin kun rinnastuu tuohon? Mitä, tai mitä muita metodeja on, vaikka toisi itse ite, ite niin tutkinut, mutta mitä sitten ehkä olet nähnyt kollegoilta tai muuten, että kun tuota alaa tutkitaan, mm. mitä kaikkea muita vaihtoehtoja siinä Joo, on. No, kyllä se arkeologia ja numismatiikka, eli, eli tota rahan tai kolikoiden niin tutkimus, niin, niin, niin sieltä voi saada niin vihjeitä, ja vinkkejä ja vahvistuksia sille, että mitä on tapahtunut, vahvistuksia kuninkaiden nimistä, ää, hallituskausista ja niin poispäin. Yes. No tosiaan nyt tämä Iranin historia, niin mistä pitää lähteä, jos halutaan Iranin historian ja siihen niin tutustua? Niin mistä sä lähtisit verkaamaan sitä, mistä ajasta? No jos me lähdetään siitä, että milloin sinne ihmiset, niin kuin iranilaiset ihmiset, on siis iranilaisia kieliä puhuvat ihmiset on tullut, niin, niin tota, ehkä noin, noin tuhat vuotta ennen ajan laskun alkua se on aika semmoinen yleinen, yleinen arvio siitä, että pohjoisen kautta olisi, olisi tullut, tullut Iraniin niin kuin sieltä jostain etelä-Venäjältä. Etelä ryhmäihmisiä, jotka, jotka puhuvat indoeurooppalaista niin indo kieltä, persia tai jotain sen varhaisempaa muotoa, jota siellä nyt, nyt puhutaan. Mutta toki sitä ennen, siis sillä alueella on, on, on asunut ihmisiä ja siellä on ollut, ollut sivi, sivilisaatioita, että elamilaiset esimerkiksi, se on, se on semmoinen ehkä niin kuin varhaisin sivilisaatio sillä, sillä alueella – Ekbataan oli heidän pääkaupunkinsa, Hamedan nimisessä kaupungissa. Hamedan on se nykyinen kaupunki, kaupunki mutta samalla paikalla oli tämä, tämä Ekbataan ää, tota, heidän pääkaupunkinsa, eli elamilaisten pääkaupunki. Ennen ajanlasku alkuu. Joo, kyllä. Miten tämä, no mulla tulee heti omasta niin historian tunnelta muualta mieleen, siis tämä Mesopotamian alue, että kaksosvirtaimat ja, ja nämä, niin oliko ne sitten lähellä tätä, tai oliko ne niinku samaa kulttuuri, Piiriin, tai niin kuin jotain tai muuta, mitä se Ky kuvailisi? Niin... Kyllä tietenkin äh, oli ja tosiaan jos mennään tästä aikaan niin kuin tavallaan eteenpäin, mainitsin ilamilaiset, niin oikeastaan ensimmäinen semmoinen niin persialainen kuningaskunta äh, Iranissa, äh, johon niin vieläkin, vieläkin, viitataan ja palataan, niin, niin oli nämä Akhaimenidit, äh, jotka äh, siis rakennutti tämän, tämän Persepoliksen temppelin esimerkiksi on siellä Shirazin lähellä, etelä, etelä Iranissa, niin, niin heidän, heidän, se tota, kuningaskuntansa niin ulottu nykyisen Iranin, Iranin alueelle, mutta sitten myös siihen viereen Irak, Irakiin ja, ja tota, paljon paljon laajemmalle alueelle, et, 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 et silloin, silloin tämä kaksoisviranmaa on, on hyvinkin ollut kiinteänä osana. Eli mitä aikaa tämä on sitten suunnilleen ollut? No nyt me puhutaan, jos puhutaan ackheimer niin noin 550 ennen ajanlaskun alkua, sinne noin 330 ennen ajanlaskun alkua. Eli, eli siihen saakka, kun Aleksanteri Suuri tuli, tai yleinen, yleinen tämmöinen kertomus, kertomus on, että Aleksanteri Suuri noin vuonna 330 ajanlaskun alkua, niin, niin sitten poltti tämän Persepoliksen temppelin, että se oli niin kuin semmoinen viimeinen kuolinisku sitten Akhaimenidien et tota, kuningaskunnalle. Ja tuolta ajalta löytyy siis ihan kirjallisia lähteitä edelleen? Äh, ky kyllä löytyy, eli siis äh, esimerkiksi Persepoliksen temppelistä, Persepolishan on äh, tota kreikkalainen nimi, sille polis äh, on kreikkaa tarkoittaa kaupunkia, persialaisten kaupunki, Ähm, tuota, joo, mutta sieltä, sieltä, löytyy äh, nuolempää kirjoituksia. Että on, on, on persiaa, ja sitten on akkadiksi äh, kirjoitettua tekstiä myöskin siltä ajalta. Joo, se on kyllä mielenkiintoista miettiä, että niinku tuhansiakin vuosia vanhoja. Se on niinku arvokasta, että on pystytty säilyttää ja välillä tietysti varmaan on jotkut vallata, että muut halunnut tuhotakin, tuhotakin historian kirjoitusta sitten. Mutta okei, sitten ton jälkeen niin mihin sitten siirrytään, jos mennään vähän taas aikajan alle eteenpäin? Jos mennään aika, aika alle eteenpäin, no, äh, no sitten tosiaan Aleksanteri Suuren äh, niin kuin jälkeläiset tai, tai, siis ke, ke, kenraalit äh, hallitsi jonkin aikaa, jonkin aikaa Irania, mutta sitten jos mennään vähän vähän eteenpäin sitä suurta siis suurta aluetta niin laajemmin, mutta jos mennään vähän eteenpäin, niin, niin tullaan sitten Sasanidi-ajalle, Eli Sasanidit oli viimeinen kuningaskunta ennen, ennen islamin tai muslimivallotuksia Iranissa. Eli Sasanidit hallitsi vuosina 224-650, noin, noin suurin piirtein. Ja tota, he, tai sitten, Sasanidin perhe lähti sieltä samalta, samalta alueelta, mistä tämä, tämä Akhamenidien kuningaskunta, eli sieltä äh, Lounais-Iranista, Etelä-Iranista, Shirazin alueelta, Farsin, nykyisen Farsin maakunnasta. Eli voiko sanoa, että nämä Sassanidit ja Akmaen, Ak mikäs Akhaimenidit. Ak Ak niin onko ne niin samoilta alueelta tullut? Tai onko ne jotenkin, lasketaanko ne, että ne on jotain samaa etnistä tai muuta? No sitten etnisyydestä mä en, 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 en tiedä, tai en osaa kertoa enemmän, mutta joka tapauksessa Farsin maakunta, se alue Iranista, niin tota, sieltä, sieltä on tullut, tullut nämä kaksi, kaksi kuningaskuntaa. Onko muuten, muuten, jos nyt hetkeksi poiketaan siitä aikajanalta, niin onko nämä, niin kun, tai niin kun mistä kaikilta alueilta ollaan tultu Iraniin, nyt kun päästiin tähän, että, että noi oli tullut sieltä samasta Farsin alueelta, niin onko sitten muu muut historiassa saatossa eri mm. Niin en tiedä, sä, sulla on parempi termi tälle, mutta onko ne tullut niinku samalta seudulta vai onko siellä niinku näkyvistä tämmöistä, että on eri paikoista? Joo, no ihan hyvä, hyvä kysymys. Eli, eli, jos me katsotaan Iranin tota, niinku maan, maan, muotoja, siis tota sitä geologiaa siellä tai vuoristoja näin, että miltä se näyttää, näyttää niin, tota, niin, niin siellä on tavallaan niinku vuoret, vuoret ympäröi sitä – sitä maata. Se on Alborsin vuoristo on siellä ylhäällä, eli Kaspianmeren alhaalla alapuolella. Sitten on Sagros-vuoristo, sitten siellä niin länsi-Iranissa äh, länsi, äh, ja sitten on aavikkoa keskellä. Että se on tavallaan semmoinen niin muurien ympäröimä, ympäröimä alue ja yksi äh, reitti, miten sinne helposti pääsee, niin on, on, on pohjoisesta äh, Kaspianmeren niin itä, itäpuolelta. Eli siellä jossain, missä on Aral, Araljärvi, Kaspian merestä sinne ylös, ylöspäin, niin, tota, niin, niin, niin sieltä on historiassa tullut paljon turkkilaisia heimoja. Siis mä en puhu nyt turkkilaisista, että asuvat Turkissa nykypäivänä, vaan siis niin kuin turkin, turkin sukuisia heimoja, niin tota, tai turkkilaisia kieliä puhuvia heimoja on tullut, tullut tosi paljon sieltä pohjoisen kautta ää, eri aikoina, tehnyt vallotuksia ja osa näistä... Niin Ihmisryhmistä on perustanut sitten dynastioita myöskin Persian, Persian alueelle. Niin miten sä sanoisit, että kuinka vahvasti Iranin historiassa näkyy tämä, jos miettii ihan sitä sijaintia, että sehän on myöskin sitten ollut tämän niin kuin välimeren alueen ja sitten ehkä Intiat, Kiinat. Jos miettii tämmöisiä edistyksellisiä eri sivilisaatioiden keskittymiä historian saatossa, no, niin no. se on ollut tässä tavallaan välissä. Niin kuinka vahvasti sanoisit, että se niin kuin ihan geologinen sijainti mm. niin näkyy siinä historiassa? Kyllä se näkyy vahvasti, että Viranhan on silki tien niin solmukohta. Ja, ja tosiaan länness, lännessä, on ollut sitten Rooma, Rooma roomalaiset sieltä on tehty, käyty kauppaa ja, ja, ja Persian sotinus sitten myöskin niin kuin Rooman ja kanssa. Ja sitten etelästä on myös tultu. Eli tota erilaiset, siis Arabian niemimaan maan heimot on myöskin sitten vaikuttanut vaikuttanut Iranissa. Ja, ja, toki Persian lahden kautta niin on ollut sitten tämä niin merireitti myöskin sinne etelä, etelä Iraniin, että sitten on päässyt Intiaan ja, ja, jopa pidemmällekin. Mitkä on ollut historiallisesti semmoisia tärkeitä elinkeinoja? Et jos nyt miettii sitä ennen ajanlaskua alkua, ehkä vähän ajanlaskua alun jälkeisiä aikoja ennen kuin on sitten lähtenyt teollistumiset ja muut, niin mitkä on ollut semmoisia perinteisiä elinkeinoja sitten Iranissa? No, oh, jos mä lähden niin kuin maataloudesta ja mietin, että mitä, mitä siellä on kasvatettu, niin siis Iranhan on niin kuin hyvin, tai se nykyisen Iranin alue on hyvin tämmöistä rehevää aluetta, että siellä on, niin kuin kasva, kasvaa monia, monia kasveja, siis riisiä ja taateleita ja, ja, ja vaikka mitä. Että, että sinne ei niin kuin tarvitse tavallaan tuoda, tuoda mitään niin ulkopuolelta, mutta jos miettii tämmöisiä kauppatavaroita, niin, niin tota kyllä tämmöiset luksustuotteet on, on niin käynyt kaupaksi, kankat, silkkikankaa, tai, tai sitten tota, ää, niin kuin korut tai muut tämmöiset luksustuotteet ja mausteet tietenkin sitten, ää, jotka, on, jotka on tullut ehkä jostain muualta, mutta kulkenut niin kuin Persian, Persian kautta tai lävitse. Ketkä on ollut sitten merkittäviä kauppakumppaneita? No, Euro Euroopankin Eurooppaankin on päätynyt persialaisia kankaita, hienoja, hienoja niin silkkikankaita tai koriste koristeltuja kankaita, että tyypillisesti luksustuotteita on ostanut hyvin varakkaat henkilöt, ruhtinaat kuninkaat, hovit. Yes, no sitten päästään tähän keski mistä ilmeisesti sinullakin tämä kaikista vahvin osaaminen on, niin mitä siinä vaiheessa sitten tapahtuu Iranin historiasta ja miltä se näyttää? No, oikeastaan ennen kuin päästään sinne keskiajalle, niin tota, olisi, olisi hyvä käydä nämä arabivallotukset, muslimivallotukset, että mitä se teki, se teki sitten niin kuin Iranin Iranian alueelle. Eli muslimivallotukset alkaa noin 640-640-luvulla Iranissa ja, ja tosiaan siinä vaiheessa tämä Sasanidien dynastia oli niin kuin monessa suhteessa jo heikko tai, tai heikentynyt. Eli siinä oli, niin kuin, se oli otollista aikaa sitten tämmöiselle äh, vallotukselle. Ja, ja, tosiaan Iran, Iran sitten, tota, siis Arabit, Arabian niemimaalta äh, tota, tulivat sitten, sitten Iraniin ja vähitellen Iran niin kuin islamilaistui. Ähm, mutta tämä prosessi oli niin kuin aika hidas, eli, eli siellä oli tietenkin muitakin etnisiä ryhmiä ja muita uskonnollisia ryhmiä. Eli oli näitä zaratustralaisia, eli sehän on tämä niin Iranin tai Persian vanha, vanha, vanha uskonto. Eli he, he, he jatkoivat niin kuin elämäänsä Iranissa vielä niin kuin muslimivallatusten jälkeen, ja sitten oli tosiaan juutalaisia, oli kristittyjä yhteisöjä – ja, ja näin poispäin, mutta joka tapauksessa niin kuin pitkällä aikavälillä se muutti hyvin niin kuin ratkaisevalla ja peruuttamattomalla tavalla sitten ää, Iranin kulttuuria. Mutta se vaikutus oli niin kaksisuuntaista, eli ää, kun Iranissa, tai mä en tiedä, tässä vai Persiasta vai Iranista, mutta joka tapauksessa puhutaan sen niin kuin, nykyisen Iranin alueesta, niin tota siellä joka tapauksessa oli hyvin vahva hallintokulttuuri, esimerkiksi Sasanidien hovissa ja hallinnossa, niin, ja oli tämmöinen kirjuriluokka myöskin siellä, josta sitten nämä muslimivalloittajat hyötyivät suuresti, eli heillä sitten semmoista niin kuin tietoa, tietotaitoa ja kokemusta ei ollut kauhean paljon. Eli monet näistä kirjureista, jotka oli työskennellyt Sasanin hallinnossa tai, tai heidän jälkeläisensä kirjuluokka, niin sitten siirtyi, siirtyi sitten niin kuin hobiin. Ja, ja, vaikutti sitä kautta myöskin tällaisiin hallinnollisiin käytäntöihin ja, ja, hallinnolliseen kulttuuriin ja muutenkin kulttuuriin. Eli se vaikutus oli niin kuin hyvin äh, kaksisuuntainen. Ei, ei ainoastaan niin, että vallottajat tulee jyrää kaiken, Kaiken vaan, että kysymys oli ennemminkin ehkä synteesistä. Kun tämä, nämä muslimivallatukset tapahtui ja tämä islamisaatio alkoi, niin mitä itse asiassa konkreettisesti tapahtui? Eli mitä käytännön toimenpiteitä sitten laitettiin niin kuin käyntiin silloin, kun nämä vallattajat tuli? Että mitä, jos miettii nyt sitä yhteiskuntaa ennen ja jälkeen, niin mitä siinä välissä muuttui? Mitä ihan niin kuin käytännön toimenpiteitä tapahtui siinä vallatuksissa? No... Äh jos, jos lähdetään niin vallotuksesta tai, tai, tai niin tavasta, että miten, miten tota, niin uusia alueita vallotettiin, niin on tietenkin, siis alueet on hyvin, hyvin laajoja, on, on Irania ja, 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 monia muita alueita, mitä vallotettiin. Ja on erilaisia tapoja vallottaa niin kuin eri puolella, mutta että, että yleisin tapa niin kuin on, on, on niin kuin ollut se, että, että velvoitetaan ne, ne ryhmät niin kuin maksamaan veroa hallinnolle – ää, ja että annetaan olla, heidän olla niin kuin omissa oloissaan. Että jonkinlainen siis sopimus, että, että maksetaan tietty määrä veroa vuodessa tai kuukaudessa. Että, niin kuin mä tarkoitan, että näin laajojen alueiden hallinta niin kuin, tavallaan niin kuin kovin ottein ei ole niin kuin, se on järkevää eikä ehkä edes ma mahdollista. Ja se tarkoittaa myös, sitä, että, että, ne muutokset on ollut niin kuin hyvin, hyvin, vähittäisiä ja siinä on kestänyt niin kuin pitkää vuosikymmeniä, ellei vuosi, vuosisatoja. Mutta käytännön tasolla niin tietenkin pääkaupunki tai, tai, tai siis niin hallinnolliset keskukset, niin tota, niissä tietenkin on niin kuin vaihtunut valta ja sinne niin kuin niin kuin merkittäviin keskuksiin on sitten, sitten tullut niin kuin muslimi, hallitsijat ja pyrkinyt sitten tota, niin kuin vähitellen niin kuin saamaan hallintaansa koko sen, koko sen maan ja talou, talouden ja, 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 ja niin kuin näin niin pikkuhiljaa pikku sitten. Liittyykö siihen väkivaltaa, niihin vallatuksiin? Tai oliko ne niin kuin tämmöisen väkivalta monopolin luomista. jos miettii kulttuurin muutoksia, niin kulttuurihan voi levitä väkivalloin, mutta myös niin kuin ilman väkivaltaa että vaan niin kuin halutaan omaksua joku uusi kulttuuri. Sanotaan vaikka 1900-luvulla joku amerikka, koko maailman amerikkalaistuminen, niin voi, voidaan ajatella, että joo, siinä on ehkä ollut väkivaltaisia elementtejä, mutta myös pitkälti niin kuin väkivallatonta, että se vaan leviää, koska ihmiset itse ikään kuin adaptoida niitä osia. Niin miten hmm. tässä sä hmm. kuvalist, että onko se ollut tämmöinen niin väkivalloin vai, että ihmiset on itse vaan niin kuin todennut, että nyt me halutaan omaksua tämän? No varmaankin sekä että, että toki, toki niin valloitusten vaan, että se, että voidaan tehdä vallotuksen niin täytyy olla jonkinlainen niin sotilaallinen uhka tai jonkinlainen yliote siinä niin kuin, taustalla, mutta että mun käsitys eh niin kuin, muslimin vallotuksista ja tästä niin kuin, kääntymisestä ää, islamin on, on, on se että se on tehty niin kuin, otolliseksi, eli että on erilaisia niin kuin, äh, verohelpotuksia esimerkiksi että, eli, siis, että on ollut kannattavaa sitten kääntyä, kääntyä tota, islamiin. Ähm. Et, et, sillä tavalla sitä on, sitä on joudutettu. Mutta siis toki on, on, on niin kuin paljon, paljon taisteluita, jos on niin kuin veri, verivuotanut veri, ja on, on paljon niin kuin ruumiita tullut aivan varmasti. Niin, että sekä, että voiko sitten semmoista vertailua tehdä, että oliko nämä Sasanidit vai sitten nämä niin kuin jos miettii tämmöistä tieteellistä edistyneisyyttä tai yhteiskunnan niin edistyneisyyttä? Voiko niitä vertailla jotenkin, että toinen olisi ollut ylempänä tasona lähtökohtaisesti kuin toinen, vai oliko ne niin kun yhtä kehittyneitä? Joo, äh, mielenkiintoinen kysymys. Pitäisi tietenkin olla se, niin että et mitä sitten verrataan, että niin yksikkö, äh, kulttuuri on aika iso niin kun, ve, verrattava. kulttuurita on luonteeltaan hyvin, hyvin niin eri, erilaisia, mutta jos mä mietin niin hallintoa, Kulttuuria, niin sasanidien aikana, mm, äh, siis tästä saratrussalaisuudesta tuli valtion uskonto sasanidien äh, dynastiassa joskus 300-luvulla. Sasanit oli valla, vallassa 200-luvun alusta sinne 600-luvun puoleen väliin, niin valtaosa tästä ajasta äh, se oli valtion uskonto. Mut, ähm, Ð, mutta sitä ei sovellettu sillä tavalla, että, että siis kaikkia niin ku, kansalaisia olisi velvoitettu ä, tavallaan niin kuin, mm, harjoittamaan sitä Eli, eli se hallintomalli Sasanidin ajalla oli semmoinen, että me puhutaan hyvin niin ku, monietnisestä ja moni ä, ä, uskonnollisesta ä, ä, dynastiasta, niin tota, se hallintotapa oli semmoinen, että, että ei, niin ku, ei, ei vo, voitu pakottaa ketään – ketään siihen uskontoon. Se oli valtion uskonto, mutta että samalla niin suvaittiin hyvin monia, monia niin erilaisia ryhmittymiä. Ja, ja käsittääkseni niin islamin valloitusten al alkuaikoina niin se niin asenne tämmöisiin niin erilaisiin etnisiin ja uskonnollisiin kielisiin vähemmistöihin oli saman, samankaltainen, että heidän niin ikään kuin annettiin elää, elää omissa, omissa, oloissaan, että kun he maksoivat vaan, vaan veroa. Tai, tai, oliko siinä kuitenkin semmoinen, että sitten kaikkien täytyy ikään kuin tunnustaa tämä, tai sitten sit, sit, kun tuli tämä islamisaatio tai nämä muslimivallitukset, niin sen jälkeen, niin tuliko sitten tämmöinen, että täytyy sitten alkaa tunnustaa sitä uutta uskontoa kaikkien, vai sallittiinko siinä sitten, että jopa, jopa niin kuin olisi ollut erilaisia uskontoja. Että jos mä nyt mietin vaikka jotain Roomaa, niin antiikin Roomasta on just lukenut sen, että vaikka kaikki, kaikki ikään kuin joutui muodollisesti tunnustamaan sitä keisariin, mutta silti sallittiin niin kuin omia sitten uskontoja, kunhan sen lisäksi tunnusti ikään kuin sen kaikista ylimmän mm. niin hallintojärjestelmän. Niin miten sitten tässä niin muslimivaltuusten jälkeen se meni, että jos sä vähän niin kuin mm. sitä niin kuin uskonnon ja hallintojärjestelmän välistä suhdetta ja kuinka paljon siellä sallittiin tämmöistä diversiteettiä? Joo, joo. Okei. Okay. Joo, no mä palaan ihan tuota sekunniksi taaksepäin, että tota vielä kahden lauseen verran aikaan, että silloin puhutaan niin kuninkaiden kuninkaista, Shahanshah, shah, niin se myös ilmentää tätä, että, että oli niin monia semmoisia vasallikuninkaita. Ja, mm. ja sitten Shahan shah, eli kuninkainen kuningas, oli niin heidän, heidän, hänen kuninkaansa, että suvaittiin monia erilaisia ryhmiä. No sitten jos me mennään tota, muslimiaikaan ja Umaidien tota, dynastian tai Abbasidikalifaattiin, niin tota, no jos otetaan vaikka Abbasit, että he hallitsivat 750-1258 ja muodollisesti he hallitsivat myöskin Irania, mutta samaan aikaan tällä aikavälillä oli hyvin paljon erilaisia pienempiä dynastioita, eli ikään kuin tämmöisiä niin kuin vasallikuningaskuntia. Äh, niin tota, tässä on vähän, vähän samanlainen niin, niin per, periaate, että, että alueellisesti niin vahvat hallitsijat sitten niin nousivat ja, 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 tuhoutuivat. Ja oli erilaisia niin motiiveja, erilaisia identiteettejä, jotka sitten niin kehkeytyivät eri, eri, eri alueilla. Ja tavallaan, äh, jos otetaan vaikka ähm, no, samanidien – dynastia 819-1000 noin, noin, karkeasti, niin tota se vaikutti Iranin alueella ja, ja, ja tota eli, eli tota Kaspian itäpuolella ja, ja siellä Araljärven eteläpuolella, eli siellä puhutaan keski aasiasta puhutaan keski -Aasiasta, Uzbekistanista, Tajikistanista sillä, sillä alueella. Ää, niin tavallaan Etti ilmeisesti he, he sitten, oli muodollisesti Abbasidi-kalifaatin niin yksi osa, niin he eivät kai maksaneet kauhean usein, usein veroja kuitenkaan sinne, sinne, sinne Bagdadiin. Että käytännössä olivat niin kuin itsenäinen, ää, itsenäinen ää, dynastia. Ja heillä oli ihan, ihan niin kuin oma tavallaan tarina siitä niin kuin omasta identiteetistään. Ja he sitten taas johtivat niin kuin oman sukupuunsa sitten sasanideihin. Eli me nähdään niin kuin tämmöinen, Ää, niin kuin identiteetin jatkumo niin kuin jälkeen. Eli erilaiset dynastiat niin pyrki tavallaan niin kuin, ää, juontamaan ne, tota, niin kuin sukupuunsa tai juurensa sitten, sitten tota, sinne, niin aikaisempiin aikoihin ja ammentamaan sieltä, sieltä tota, niin kuin per, persialaista identiteettiä. Eli siis tämä samaan aikaan, kun kun, kun sitten tota, ää, niin kuin Abbasid kalifaatti lem on islamilainen. Samaniditkin olivat islamilaisia kyllä muodollisesti, mutta se äh, tavallaan niin kuin sen valtion tai dynastian idea on, on, huomattavasti niin kuin moninaisempi kuin vaan se, se, se islam, ää, että, että se on niin kuin paikallista identiteettiä, erilaisia tarinoita, johon sitten niin kuin kytketään se, sen dynastian olemassa. Jatkuvuus. Eli voisiko sanoa, että löytyy tämmöistä niin kuin varianssia, että oli niin kuin eri alueilla vähän erilaisessa erilais balanssissa just tämä islamin ja sitten nämä niin kuin paikallisemmat hallintomuodot ja tavat ja perinteet? Kyllä, joo. Ja, ja siis kaikkia näitä niin kuin ideologioita, siis ää, niin kuin paikallisidentiteetti, islam, islamin eri suuntaukset tai persialainen identiteetti, niin kaikkia niitä on käytetty poliittisiin siis tarkoituksiin. Eli, eli jos meillä on dynastia ö, ja dynastian päämies, niin hän haluaa niinku, lähtökohtaisesti pysyä vallassa. Ö, et, eli hän on niinku, poliitikko, poli, poli, joka haistelee tavallaan alamaistensa mihin, heidän niin mieleensä on kiinnittynyt, mikä on se niin tarina. Et, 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 et siis mä tarkoitan että tämmöisiä niin kuin asioita uskontoa ja muita muita niin kuin tarinoita käytetään. Eli ne on tavallaan kuin peli, pelinappuloita myöskin jolla pelataan et taitava äh, johtaja tai kuningas niin osaa hyvin niin kuin identifioitua sit sen mukaisesti että mi, mihin hänen alamaisensa uskovat tai mitä etnistä ryhmää hänen alamaisensa ovat tai mitä niin kuin islamin suuntausta hänen alamaisensa tunnustavat. Ää, tai kokevat olevansa vaikka jonkun persialaisen kuningaskunnan jälkeläisiä, niin silloin on tavallaan hyvä vetää niistä, niistä naruista. Joo, eikö tämä islamin leviäminen niin kuin ylipäänsä maailmaa ollut, tai näin mä olen lukenut, että se olisi ollut niin kuin maailman nopein tämmöinen ideologian leviäminen, jos katsoo ihan sitä maantieteistä pinta-alaa, kuinka nopeasti se levisi, sit kun se lähti leviämään. Pitäisikö tämä paikkansa? Joo, kyllä siis islam levisi hyvin, hyvin nopeasti, mutta mutta tietenkin siinä on muutkin äh, tekijät vaikuttanut siihen, että esimerkiksi Iranin alueella Sasanidin dynastia oli hyvin heikko silloin, silloin että, että, se on edesauttanut tietenkin sitä, että, että mä ajattelisin, että siinä on lähinnä niin kuin ulkoiset, ulkoiset tota, vaikuttimet, jotka on, jotka on, niin kuin, tämä on oikea hetki historiassa, joka on sitten mahdollistanut sen. Kuinka paljon sä sanoisit, että sitten Tuosta ajasta eteenpäin niin islamin näkyy Iranin historiassa? No, siis kyllähän Iran, Iran tietenkin islamilaistui ihan täysin. Ähm, ähm, eli Iranin alueella ensin tunnustettiin siis sunnalaisuutta, sunnislamia, joka on siis islamin niin kuin pää, pääsuuntaus, äh, mutta sitten 1500-luvulla Safavidi-dynastian aikaan niin sitten pikkuhiljaa tota, valtionuskonnoksi tuli, tuli sitten shia, shia islamia ja ä, 12 shialaisuus. Et kyllä toki siis islam näkyy Iranissa ihan kaikkialla, mutta et samalla siellä näkyy hyvin paljon tämä niin kuin persialainen kulttuuri ja saratrustalainen kulttuuri. Esimerkiksi persialainen uusi vuosi on kevätpäivän tasauksen aikaan, eli tota, maaliskuun Nouruus, sitä vietetään Persiassa yhä. Ja, ja monet tota, saratustalaiset jumaluuksien nimet niin näkyy esimerkiksi persialaisessa kalenterissa. Kuukausien nimet saattaa olla tota, äh, saratustalaista mytologiaa. Mistä tämä sarahusralaisuus sitten taas niin kun on saanut alkunsa? No se on saanut alkunsa semmoisesta henkilöstä, kun äh, äh, Saratustra ja ähm, hän on niin kuin historiallisesti vähän, vähän semmoinen häilyvä henkilö, että me ei tiedä ihan tarkkaan, että milloin hän on elänyt, äh, mutta että hyvin usein hänen eli kanssa niin kuin sinne niin noin tuhat vuotta ennen ajanlaskun alkua. Ähm, ja, ja tota, no se... Uskonto on niin kuin sisällöllisesti hyvin, niin moninainen tai monia vaiheita, koska se on kehittynyt monessa eri, eri, eri niin kuin historian, historian, vaiheessa ja monia eri niin kuin kirjoitusjärjestelmiä on käytetty esimerkiksi sen, tai monia eri kieliä on käytetty sen, tai kielen variantteja on käytetty sen niin kuin tekstien, tekstien, kirjoittamisen. Yksi on Avesta ja Avestan eri, eri murteet. Joo, eli voisiko sanoa, tai niin, mitä sä kuvailisit vielä, jos nyt miettii sitä keskiaikaa, niin oliko se just tämmöistä, että oli tämä tsara ja islaminusko semmoista rinnakkaisella, vai miten se vielä, jos niin sen ehkä keskiajan Iranin, että millainen se oli kulttuurillisesti ja hallintomuodollisesti? No siellä oli hyvin monia eri, eri dynastioita. Mun käsitys on se, että vaikka islamilaistuminen ää, oli hidas prosessi, mutta kuitenkin aika, aika nopeasti niin kun valtaosa asukkaista oli ää, is, islamilaisia tai muslimeita. Mutta tiedetään, että vielä 900-luvulla niin Iranin alueella kirjoitettiin ää, tota, saratustalaisia tekstejä, eli siellä oli jonkin verran papistoa vielä, vielä jäljellä siihen, siihen aikaan. Ja, ja Iranissa on vieläkin pieni pieni luvun vähemmistö elää, elää siellä. Eli se uskontohan ähm, äh, se on niin monoteistinen us, uskonto, että sen Ahura Mazda on semmoinen pää, ja kaiken hyvän äh, alku ja juuri ilmentää hyvää. Äh, ja ja sitten se on myös pahaa sy symboloiva jumala, Ahriman. ja on kuuluu esimerkiksi tulitemppelit. eli tota, erilaisille yhteiskuntaluokille. Niin yhteiskunta luokille oli eri niin kuin, temppelit. oli oma tulitemppeli, joka palo. Se oli ikuinen tuli, sitä pidettiin aina yllä. Ja, ja, papistolla oli oma, oma tulensa. Ähm, ja kuolleet vietiin tämmöisiin hiljaisuuden torneihin. Oli idea niin kuin, äh, maasta niin kuin, saastuttavana, että epäpuhtaana elementtinä. Että tai haudattu maahan, vaan ne vietiin hiljaisuuden torneihin ää, mätänemään. No, muutamia piirteitä siitä saatustalaisuudesta, mutta tota, tosiaan yhä, yhä vielä Iranissa, niin, niin siellä on muutamia kymmeniä tuhansia tämän uskonnon Miten sitten keskiajan loppupuoli tai sen jälkeen, mitkä oli merkittäviä tapahtumia Iranin historiassa? Mennään taas vähän tällä aikajanalla. Joo, no jos mennään eteenpäin, niin mm, sitten mä voisin ehkä puhua Safavideista. Eli Safavidit ähm, oli taas, siis 1500-luvun alus 1501-1726-1727, jotain tämmöistä, niin se oli se heidän... Äh, hallintokautensa ja, ira, Iranissa. Ja Safavidit äh, lähtisin lähtöisin tuolta Arda, äh, Ardabilista, eli tota, Iranin luoteis, luoteisosasta. Ja tämä perhe oli alun perin kaiketti niinku suufiveljeskunta, että he oli äh, sunnalaisia, äh, mutta sitten siinä vaiheessa, kun, kun he liittoutuivat erilaisten niin kuin turkkilaisten heimojen kanssa ja, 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 tuli niin voimakkaaksi, että saattoi tota, perustaa pääkaupungin ensin Tambriisiin ja sitten sen jälkeen Isfahaniin, niin sitten vähitellen heidän niin kuin tämä ä, uskonnollinen niin kuin, tota, suuntaus vaihtui sitten, sitten shialaisuudeksi. Eli, eli suufilaisuus on tämmöinen islamin ö, mystinen suuntaus ja kuuluu sunnalaisuuteen ja sitten heistä, heistä tuli shialaisia. Ja tämän tarinaan kuuluu myös se, että tota, ö, Safavidien ö, ensimmäinen, ensimmäinen tää, tota, mm, johtaja, tää kuningas Ismail, niin esittäytyi tämmöisenä niin kuin, ö, Mahdina. Eli siis Mahdi on tämmöinen shialaisten ö, niin kuin, ö, odotettu odotettu hahmo, jota odotetaan siis tulevaksi maan päälle. Hän keitti semmoisen tarinan, että hän on se Mahdi, eli hänellä on tämmöinen niin kuin taivaallinen mandaatti siihen, siihen niin kuin hallintaan tai hallintoon oma dynastiaansa. Ja, ja, ja tällä niin kuin tarinalla hän sai, sai sitten tota paljon, paljon seuraajia. Ja, ja sitten jossain vaiheessa, kun hänen valtansa oli vahvistunut ja vakiintunut Esfahanissa, Esfahan kaupungissa, niin hän sitten rekrytoi ää, niin kuin melkein papistoa, eli tätä sielaista papistoa niin omaan hallintoonsa. Ja, ja tarina sitten muuttui siinä vaiheessa, että, että hänestä, hänestä tuli sitten niin 12 sielaisuuden, joka on tämä niin kuin ortodoksinen muoto, ää, niin, niin, siis Safavidit niin otti tämän, tämän uskontosuuntauksen niin oman, oman hallintoonsa ja, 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 ja sit siitä eteenpäin itse asiassa Iranissa on tämä 12 ollut se vallitseva ää, suuntaus. Eli yhä tänäkin, tänäkin päivänä niin tota, Iran on shialainen. Mitä muutoksia se muuta aiheutti, että just näitä sun, sunnilaisuus vaihtui sitten shialaisuuteen niin osalta, niin näkyykö se yhteiskunnassa tai ihmisten elämässä? Tai miten ne niin kuin eroaa? Joo, no toki, toki, se näkyy, näkyy monessakin, monessakin äh, mielessä. Eli, eli no, ainakin siihen, siihen, aikaan, niin tota, sielaisuuden keskus, oli vielä niin kuin sen nykyisen Irakin puolella. Eli siellä, missä on Karbala tai Kerbala-niminen kaupunki, Najaf, nykyisessä Irakissa, niin sielaisuuden opilliset oli siellä, mutta Safavidien aikana niin se ää, niin sielaisuuden keskus siirtyi sitten enemmänkin sinne Iraniin, Iraniin päin. Ää, ja sielaisuus oli silloin, silloin niin vähemmistösuuntaus islamin piirissä ja on sitä yhä, yhä edelleen. Ää, ja tota, no, mitä sanoisin, no ainakin sellainen niin kuin vähemmistöasema, niin kuin näkyy nykyään, niin kuin Iranin valtion virallisessa diskursissa siis siinä, että ö, olemme vähemmistö, tavallaan niin kuin sorrettu vähemmistö, että semmoinen, niin sorrettuna oleminen, jotenkin siis suhteessa muuhun maailmaan ja suhteessa muuhun islamilaiseen maailmaan, niin se on semmoinen tärkeä, niin kuin, tärkeä tarina tarina, mitä kerrotaan yhä edelleen, mikä siis myös yhdistää sitten niin kuin tavallaan ryhmän sisällä vahvasti. Niin, eikö se on ihan sel selveä, selkeä ero, että niitä sunne on siis joku yli 90 prosenttia ja sijoja on... Joo, niin jotain semmoista, että 90 85 prosenttia ja sitten sijoja on käytännössä loput. Mi mistä tämä niin Iranin alue sitten adaptoiden sijalaisuuden. Et jos miettii, että se on vähemmistö, niin onko ne sitten keskittynyt nykyään sinne Iraniin ja mistä se niin kuin tuli sinne ja miksi se on ehkä muualta sitten hävinnyt Joo, Tämä no, mutta... on tosi, tosi laaja kysymys, mutta mm, joo, tosiaan ää, no meidän täytyy mennä sinne ihan niin kuin islamin alkuaikoihin. Eli jos mä sen tässä lyhyesti, niin ää, eli Muhammed, siis islamin profeetta Muhammed, niin hänen kuolemansa jälkeen tuli tilanne, jossa yhteisö miettii, että, että johtaja on, on nyt niin kuin kuollut ja johtaja, kuka tätä ryhmää jät, ää, niin kuin johtaa tämän jälkeen. Ja sitten oli erilaisia näkemyksiä, ähm, ja yksi näkemys oli se, että tota, Muhammedin vävy Ali johtaa yhteisöä, ja sitten oli toisenlaisia näkemyksiä, että se valitaan se johtaja niin kun, äänestyksellä tai sitten päätetään, päätetään niin muuten, mutta Ali oli sen takia tota, mm, ehdokas, koska hän kuuluu siihen tota, Muhammedin perheeseen. Ja no tämä suuntaus sitten hävisi aikojen, aikojen saatossa, eli ne aliakannattavat joutu vähemmistöön ja sitten ää, muut, muut sitten, tota, ää, siis se ryhmä, joka halusi valita tämän johtajan niin muuten, niin, niin, sitten selvisivät voittajaksi. Ää, mutta joka tapauksessa tai 12 shialaisuudessa, niin, niin, se idea on se, että sitten ää, alin jälkeen, niin ää, Tätä on yhteensä 12 imaamia, jotka polveutuu tästä alista, ja, että et heillä olisi niin kuin tavallaan mandaatti, niin kuin taivaan mandaatti tai, tai yhteys, yhteys tuo, tuon, puoleiseen. Ja, ja, sitten kun tämä 12 imaami, hän ei siis tämän kertomuksen mukaan kuollut, vaan kätkeytyi. että hän on siis tää, tämä, mahdi tai mähdi, ja, mutta hän on niin tuleva sitten tulevaisuudessa vielä takaisin. Mutta koska häntä ei ole, niin niin tota, ryhmä on joutunut elämään sellaisessa tilanteessa, että heillä ei ole tavallaan sitä niin imaamia tai sitä johtajaa. Ja, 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 silloin on ollut aina kysymyksenä se, että kuka tätä ryhmää johtaa ja millä, millä perusteella. Et aina tavallaan se niin kuin teologia tai se, se no, dynastioiden niin kuin, olessa kyseessä politiikka, niin tavallaan jotenkin pyrkii löytämään vastauksen siihen, että kuka on oikeutettu johtaja millä perusteella että kuka voi käyttää ikään kuin sitä imaamin auktoriteettia. Näkisikö, että tämä on johtanut sitten yhteiskunnan kehityksiä. No mulle tuli tuossa heti ensimmäisen mieleen, että toihan muistuttaa jossain määrin, niin mitä kristinuskossa on, eli tämmöistä, että odotetaan niinkuin ja kaikki näet jotakin ehkä rinnastuksia, mutta että kun sitä johtaja jo on, niin jos miettii poliittista kehitystä, se siinä yhteyttä, että onko se johtanut sitten öö, poliittisen kehityksen osalta toisenlaiseen lopputulemaan niin kuin Iranissa, jos siitä vertaa vaikka niin kuin verrokki muita muslimimaita siitä läheltä? Juu, hyvä kysymys, aivan varmasti on johtanut, eli, eli esimerkiksi Safavidi-aikaan, palaan, palaan vielä siihen, eli tota, 1500-luvun jälkeen, niin silloin kehittyi semmoinen niin kuin eriytetty äh, hallintomalli, Ne ajateltiin, että Teologit tai papit hoitaa niin kuin tiettyä osaa siitä hallinnosta, sitä niin kuin uskontopuolta, mutta sitten on sekulaari johtaja, joka hoitaa sitten muita, muita asioita. Oli tämmöinen vallan, vallanjako. Ja sitten myöhemmin Iranin historiassa, jos me mennään vielä eteenpäin, tullaan 1800-luvulle ja 1800-luvun loppuun, se oli semmoista aikaa, kun Iran oli paljon vuorovaikutuksessa Euroopan kanssa ja oli kansallisvaltiokehitys Euroopassa. Valtiot alkoi syntymään ja, ja Iranissa oltiin niin kuin enenevässä määrin tietoisia niin kuin muista niin kuin eurooppalaisista moderneista valtioista ja ideologiasta, mikä, mikä siihen liittyy. Niin tota, syntyi sitten semmoinen idea, että perustuslaillinen demokratia voisi niin kuin vastata tähän tilanteeseen, jos sitä imaamia ei ole. Eli me ollaan yhä siinä samassa tilanteessa, Ää, että miten tämä ratkaistaan. Ää, ja, ja sitten syntyi semmoinen teoria, että itse kaikki kansalaiset, eli kaikki siis uskovat siinä niin kuin Iranin, Iranin, kontekstissa, niin he, voivat voi osallistua tavallaan sen, sen niin päättäjän, päättäjän valintaan – Eli syntyi tämmöinen perustuslaillinen idea siitä, että me voidaan hoitaa tämä niin kuin ongelma, ongelma tota, niin kuin sitten äänestämällä. Että se on niin hajautettu ensinnäkin se imamin valta. Se on niin kuin se ensimmäinen lähtökohta, mutta että siihen liittyy vielä tosiaan se äänestäminen. Ihmiset saa äänestää sitten niitä, niitä edustajia. Oliko tämä siis 1800-luvun vai mitä aikaa? 1800-luvun lopulla ja Idea syntyi silloin, mutta 1900-luvun alussa oli tämmöinen niin sanottu perustuslaillinen vallankumous, jolloin tätä ideaa yritettiin implementoida sitten ihan oikeasti käytäntöön. Miten tämä siirtomaa-aika oli Iranissa vaikuttanut just tästä 1800-luvulla? No Iranhan oli niin kuin tämmöisen niin puskurivaltion asemassa tai puskuri alueena, että no en ole hirveän tarkasti tätä, tätä aikaa niin kuin itse tutkinut, mutta, mutta että sen verran voin sanoa, että siellä oli nämä suuret, suuret niin kuin imperiumit siihen aikaan, eli oli Iso-Britannia, oli Venäjä ja, ja, sitten oli Ranska, niin tota, monessa, eri, monissa eri käänteissä niin, niin tota, Iran oli niin kuin puskuri puskurivyöhykkeenä, eli, eli tota, mm, Venäjä pyrki, pyrki, saamaan Iranin hallinta, vaikuttaa äh, siis sen kauppaan, pää, niin lonkeronsa Iraniin, ja, ja, ajatuksena oli se, että, että voitaisiin turvata reitti sinne Persianlahdelle, äh, erittäin tärkeä, tärkeä kauppareitti, ja sitten myöskin Iso-Britannialla oli äh, niin kuin vahvoja kaupallisia intressejä siellä, ja, eli solmittiin erilaisia – kauppasopimuksia, erilaisia niin kuin, verotullisopimuksia, ää, tota, joka mahdollisti sitten näitten imperiumin niin kuin, kaupan käynnin siellä Iranin alueella mikä sitä aiheutti sisäpoliittisesti kahnauksia koska useinkaan nämä, nämä sopimukset eivät kauheen kauhean niin vastavuoroisia vaan ne ää, niin kuin hyödytti sitten enemmänkin, enemmänkin sitten näitä niin kuin ulkovaltoja kun, kun siis Iran, Irania itseään. Ja, tämä oli myöskin yksi syy sitten tähän äsken mainitsemaan perustuslaiseen vallankumoukseen, että otetaan niin kuin se oma, oma tila, oma valtio, valtion haltuun ja niin kuin, että paljon oli tämmöistä, tämmöistä liikettä, että halutaan nämä ulkovallat pois, pois, täältä. Joo, ja Persianlahden asemahan tietysti teollistumisen jälkeen, kun energiajärjestelmä alkoi pohjautua näihin fossiilisiin, niin tietysti globaalistikin mittakaavassa siitä tuli tosi tärkeä alue. sitten, miten sä sanoisit, että onko se näkynyt Iranin niin sitten 1900-luvulla se nimenomaan se rooli, että se on siinä Persianlahden ja niin kuin miten se sanotaan, niin mitä sanoisit, että 1900-luvulla onko se heijastunut ja tämä niin kuin iso geopolitiikka, että mikä Iranin rooli on siinä ollut? On, kyllä siis historia vaikuttaa toki, että Iranissa on öljyä, jossain vaiheessa hyvin suuri osa Euroopan öljystä tuli Iranista, ja tämä historia vaikuttaa Iranin sisällä, eli tämmöiset karvaat, katkerat suhteet Englantiin ja Iso-Britanniaan niin tota, vaikuttaa, vaikuttaa yhä, että on tehty semmoisia niin epäedullisia diilejä, että tavallaan kannetaan tämmöistä historiallista kaunaa sitten, sitten sitä, sitä kautta. Sitten voisi vähän vielä palata tuohon diskurssiin, minkä mainitsitkin, että, että, tämä niin kuin, että ollaan vähän niinku vähemmistö muslimien sisällä, vai miten kuvasit sitten niin tämä 12 shialaisuus. Hmm. Niin jos vähän vielä kävisi sitä, että mit, mitä kaikkea siihen niinku diskurssiin kuuluu, ja sitten voi jo alkaa ehkä vähän heijastelemaan, että jos se näkyy tänä päivänä sun mielestä jotenkin. Hmm. Hmm. Joo, no se päätarina 12 shialaisuudessahan on tämän... Useinin kuolema tai, tai murha äh, Karbalassa. Ähm, äh, eli hänet, niin kuin, siis tarinan mukaan siis hänet, hänet piiritettiin ja suur, Hän oli pieni soturijoukko äh, turvana, mutta hänet, hänet niin sitten teurastettiin, äh, tapettiin koko joukko ja, ja, ja se oli niminen äh, tota, Umaydi niin kuin päällikkö oli, oli sen takana. Ja, eli nämä kaksi henkilöä liittyy tavallaan siihen tarinaan, eli sen Huseen, joka niin kuin kuollut marttyyrinä ja sitten tämä paha, kaikkia pahaa symboloiva ja sitten äh, kalifi, joka, joka sitten niin kuin toisena osapuolen tässä tarinassa. Niin, niin, se siis, no siellä sen kertomuksen liittyy tämän niin kuin tarinan tai näytelmän replikoiminen niin joka vuosi tämän Husseinin kuoleman niin kuin kuukauden, kuukauden aikana, eli Muharram kuun, kuun aikana. Että tämä on semmoinen yksi, yksi tarina. Eli että on niin kuin pieni suorattu vähemmistö ja sitten, sitten niin kuin enemmistö, joka on, joka on niin kuin sitten se sortaja. Että tämä, on ainakin yksi semmoinen hyvin, hyvin vahva. Näkyykö tämä tämän päivän konflikteissa jotenkin mm. tarina? Äh, no tietenkin niin kuin, jos ajattelee lähi- tai islamilaisesta maailmaa, niin sieltä tavallaan voisi ajatella, että jotenkin ideologisesti taustalla tämä kyllä vaikuttaa, vaikuttaa siellä. Että niin kuin Iran, siilainen valtio, Saudi-Arabia, sunnalainen mahtivaltio, niin erilaisia niin kuin, poliittisia käänteitä historiassa, jossa niin kuin voi nähdä tämmöisen niin kuin, nokkapokan tai jonkinlaisen kilpailun ää, niin kuin auktoriteetista, uskonnollista auktoriteetista ja sitä kautta sitten myös poliittista alueellisesta auktoriteetista. Kyllä se näkyy siinä, mutta sitten myös äm, esimerkiksi suhteessa Yhdysvaltoihin, no Yhdysvallat on semmoinen niin eräänlainen pahuuden ilmentymät niin siis jossakin diskurssissa Iranin islamilaisen valtion sisällä. Ja, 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 ja se on tavallaan niin kuin ikään kuin tätä samaa tarinan tarina niin teemaa siitä, että imperialistinen niin kuin, niin kuin mahtiva... Ja, ja se liittyy myöskin näihin niin kuin epäedullisiin diileihin, mitä on tehty, siis ei vain Yhdysvaltojen kanssa, vaan aiemmin eurooppalaisten imperiumien kanssa, Englannin kanssa, niin tavallaan nämä niin kuin jotenkin, jotenkin yhdistyy, että, että on että sorrettu, sorrettu kansakunta ja sitten niin kuin eri tavoilla niin kuin jotenkin sortavat... Ulko ulkovallat niin joko uskonnollisin perustein tai taloudellisin tai sotilallisiin perustein. Miten Sä sanoisit, että missä vaiheessa Irani, Iraniin tuli sitten modernisoituminen, tai onko se niin kuin tänä päivänä käynyt modernisoitumisprosessia historian saatos läpi? Miten niin kuin yleensä siis sosiologiassa ainakin puhutaan, että jos yhteiskunta ikään kuin siirtyy esiteollisesta teolliseen ja siihen liittyy muutamia prosesseja, niin miten Iranin kohdalla? No, no äh, jos lähtisi vaikka niin ruudin, ruudin käyttämistä, niin Safavidit oli niin kuin, äh, ensimmäisiä käsittääkseni lähi, lähidässä niin kuin Safavidin armeet 600-luvulla, jotka, jotka käytti niin kuin ruutitykkejä ja niin ruutiaseita. Mutta sitten niin kuin, ruuti, äh, niin kuin eurooppalaiset vaikutteet noin niin, kuin, äh, äh, niin kuin suuremmin, ehkä 1800-luvulla sitten, sitten tuli, tuli Iraniin, että, että niin kuin eliitti, Iranin eliitti kävi niin kuin koulujaan yliopistojen Euroopassa silloin. Eli silloin oli hyvin vahvaa vaikutusta. Eletään Gajar tai qajar aikaa silloin 1800-luvulla, niin, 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 silloin vaikutus. Mutta sitten teollinen kehittyminen, niin se on sitten vasta 1900-luvun jälkipuoliskolla, niin silloin tulee sellainen voimakas teollistumisen piikki Iranissa. Onko se ollut tuontitavaraa muualta vai tämmöistä jotenkin ir iranilaislähtöistä, että no mä heitän, esimerkiksi, me mm. tehtiin Taiwanin historiasta vähän vastaava jakso kuin tämä ja siinä just tuli ilmi, että Taiwanin modernisoituminen esimerkiksi tapahtui mm. aika kokonaan melkein niin kuin Japanin hallintolaiskaudella eli, eli Japani niin kuin valloitti sitten sillä kaudella ikään kuin osin japanilaisten toimesta, mm. mutta myös Taiwan itse, niin se niin kuin tapahtui se modernisoituminen niin kuin tavallaan sen avittamana, että niin kuin japanilaiset oli ottanut sen haltuun ja sitten tuli niin kuin tämmöiset otolliset olosuhteet. Niin miten niin kuin iraniset, tai sä, että se on niin iranilaislähtöistä vai semmoista tuontitavaraa? Jos sä et kiinni yhtään, mitä mä ehkä haen. Joo, sain, sain kyllä kiinni, mutta mietin vain, miten mä vastaan tuohon. Ää, joo, no ainakin nyt tällä hetkellä, mä vähän kierrän tuon kierrän kysymyksen, mutta niin kuin tällä, tällä hetkellä Tirannissa on niin kuin hyvin, hyvin vahva niin kuin siis itsetunto, siis niin teollinen ja niin kuin tiedollinen itsetunto. Puhutaan näistä pakotteista. Iranhan on ollut nyt talouspakotteiden alasena ja niin kuin hyvin pitkään. Ja yksi diskurssi maan sisällä on se, että me ei, me ei tarvita itse mitään niin kuin ulkopuolelta, me ollaan täysin oma varasia. Eli me voidaan tuottaa siis omia autoja, meillä on niinku ruokahuolto hyvin järjestetty ja niin poispäin, mutta siihen, että miten, miten se on kehittynyt, niin tota, äh, ehkä täyt täytyisi sitä vähän, vähän enemmän, enemmän, enemmän tutkia, mutta tota, kyllähän siellä on niinku vahvasti Iso-Britannia ja Yhdysvallat on ollut maan sisällä vaikuttanut 1900-luvulla kyllä, että et, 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 toki esimerkit niin esimerkiksi on maan, maan, ulkopuolella, jos mietitään ihan niin se, että mistä infra on, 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 tullut ja miten se on rakennettu. Niin. Ja tietysti Suomessa venäläiskausi oli semmoista, että sit siitäkin voi olla monta mieltä, että oliko se tuotitavaraa vai oliko se vaan satuttiin ole Venäjän alla ja sitten meillä oli mahdollisuudet silloin itse asiassa nostaa kansallisesti se tuntua. Mutta mitä sä sanoisit, että kuin sekulaarivaltio Iran on ollut 1900-luvulla tai yhteiskunta, hmm. Sekulaari, no hyvin vaikea, vaikea sitä arvioida, Ää, kuinka sekulaari, no niin, tosi, tosi vaikea vasta, jos, haluaa, no, millä to, jos vertaa vaikka niin kuin Iranin naapurimaihin tai siihen niin kuin, muuten siihen ympäristöön, niin. missä Irani on. Joo, joo. No, ainakin jos ottaa ver vertailukohdaksi Turkin ja siis Ataturkin politiikan, että siellähän sekularisoitiin koko valtio ja ha hallinto ja äh, niin kuin tavallaan päästiin eroon kaikista viittauksista islamiin tai islamilaisen historia hyvinkin tehokkaasti, niin, niin siihen verrattuna äh, siis mitään vastaavaa ei ole tapahtunut, tapahtunut Ira Iranissa. Äh, Mutta toki siis pahlavi aikana, siis 1900-luvun alkupuolella sinne vuoteen 1979 asti, jolloin tuli tämä vallankumous, niin silloin se islam ei näkynyt ha hallinnossa siis sillä tavalla, kun se näkyy nyt vallankumouksen jäl jäl jälkeen. Että siis niin hallinnon identiteetti, idea ei, ei mitenkään niin perustunut islamiin, vaan, vaan tosiaan ennemminkin siihen persialaisuuteen. Että et, et äh, 70-luvun alussa Öö, Shah, Shahian piti 2500-vuotisjuhlat öö, Persepoliksessa, Persepoliksen raunioilla, 72 muistaakseni oli se vuosiluku. Eli hänellä oli tämä sama skeema, mikä, öö, missä mä puhuin aikaisemmin, näillä dynastioilla, siis että johdetaan se oma niinku, suku, sukupuu ja ne juuret siinä niinku, hyvin varhaiseen aikaan, sinne akhaimenidien aikaan, niin Shahilla oli myös tämä ihan, ihan sama, sama idea, että hän näki niinku, itsensä siinä jatkumossa Akhaimen ideistä ää, niin kuin nykypäivään tai silloin 70-luvulle. 70 ei ole ollenkaan sattumaa, että ne juhlat pidettiin siellä tota, raunioilla. Ää, siellä pidettiin hienoja parateja ja syötiin hienoja, hienoja illallisia. Eli onko tämä persialaisuus joku olemassa oleva identiteetti tänäkin päivänä Iranissa? Onhan se hyvin, hyvin vahvasti, että, että tota, voisi Tavallaan ajatellaan, että se islamilaisuus, siis e, Iranin islamilainen tasavalta ja se niin kuin, islamilaisuus, mitä siellä on, niin se on eräällä tavalla semmoista niin kuin pin, pintaa kuitenkin, että siellä on niin kuin, paljon sävyjä, paljon sitä persialaisuutta. Et esimerkiksi tätä e, uutta vuotta ja juhlitaan. juhlitaan e, e, historiassa oli semmoinen e, hetki, kun tämä siis islamilainen kalenteri, kun se on kuukalenteri, niin se aina, Ää, tota, menee niin kuin eri tahtiin, kuin tämä meidän aurinkokalenteri. Et se on niin kuin 11 päivän käppiä aina joka vuosi. Eli sitten kun tämä nouruus, kevätpäivän tasaus on aina täsmälleen siinä samalla, samalla paikalla, niin, niin, niin ää, muutama vuosi sitten ramadan, eli tämä paasto, islamilainen paastokuukaus osuu sen tota, nouruusin päälle. Ää, ja nouruusin aikaan on tapana niin kun viettää aikaa perheen kanssa ja, ja mennä, mennä piknikille ja ja muuta, niin oli kovaa vääntöä siitä, että miten nyt sitten toimitaan. Tietenkin uskonnollinen establishment tota, establishmentti halusi, että tota, paastoa jatketaan, mutta paastossa pidettiin parin päivän tauko, että voitiin mennä nouduus piknikille ja jatkaa paastoa sitten, sitten, sen, sen jälkeen. Tämä kertoo vaan siitä, että miten vahva tavallaan se persialainen identiteetti siellä on, että tämmöinen uuden vuoden juhla, niin ei sitä noin vaan voi, voi perua. Niin tuossa just tulee se mieleen, että se identiteetti, minkä ihmiset kokee niin kuin jotenkin kaikista syvimmäksi, niin sille ehkä olettaisiin näkyvän myös näkevän niin kuin kaikista pisimmän tulevaisuuden, että sit jos on joku vähän niin sanotusti pintaa tai ylhää, ylhäältä alas niin kuin tuleva mm. hallinnollinen, kulttuurinen, poliittinen asia, mm. niin sitten ne ehkä muuttuu herkemmin ajassa, ja kun mm. tulee konflikteja ja muita. Ja tota, yksi tietenkin, tai mun mielestä on just mielenkiintoista kuulla näitä eri eri niin kuin myös islamilaisten maiden historiat, koska lännessä ajoittain, ainakin tässä 2000-luvun alussa, kun oli näitä terrorismi ja muita, niin vähän semmoista retoriikkaa, ainakin itse olin havaitsevina, että niin kuin islam on jotenkin, tai että, no se on niin kuin jotain erilaista kuin länsi, mutta sitten kuitenkin islamilaiset maat keskenään tuntuu olevan vähän todella erilaisia, että joku Indonesia ja Iran tai Saudi-Arabia, niin mä en tiedä, että onko niillä oikeasti kuinka paljon yhteistä. Yste, mm -hmm. yhteistä. Ja mm -hmm. Tässä mä ehkä no. yritän just hakea sitä, että kuinka mm -hmm. niin kuin vahva todellisuudessa sen islamirooli on, ja kuinka vahvaa mm -hmm. sitten ehkä on se joku muu paikallinen kulttuuri. Niin, niin, no toi on kiinnostava kysymys, ja, ja tavallaan mä mietin niin kuin myöskin noita tavallaan, että mistä tulee tämmöinen tarve tavallaan. Niin kuin määritellä se niin, niin, niin tai se olisi hienoa, jos se voisi niin jotenkin selittää. Mä haluaisin selittää sen, mutta mut siitä ei oikein niin saa, saa otetta. Et sit toki sen, jos me niin kuin jaetaan se osiin, niin sehän on niin kuin jokaisen yksilön tai niin kuin sitä, sitä islamia ilmentävän niin henkilön niin kuin, niin kuin valinta, valinta sitten, että mikä siitä, kokonaisuudesta sitten, sitten syntyy. Että Vaikea, vaikea sano, sanoa, sanoa. mutta nyt tosiaan siis, että niin kuin Iranissa on, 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 nyt se islamilainen ää, tasavalta, joka on ilmeisesti aika henkitoreissaan nyt tai suuri, vaikeuksien, vaikeuksien edessä. Että, tota, et ilmeisesti suuri ää, joukko ihmisiä niin kuin ei, ei, identifioidu tai siis ei niin halua noudattaa niitä esimerkiksi pukeutumissääntöjä nyt. Tänne. Että se on sel selvä kriisi, kriisi menossa Menossa kyllä, mutta miten se sitten liittyy niin kun näiden protestoivien henkilöiden niin kun identiteettiin tai suhte suhteeseen islamiin, niin se on tietenkin ihan, ihan eri, eri asia. Että se ei välttämättä ole, välttämättä ole ollenkaan sama asia. Niin sä, että, nyt just syksyllä on ollut näitä uutisia, että siellä on mielenosoituksia mm. ja etenkin no, Iranin naiset on ollut yksi mm. käsite, mikä on noussut pinnalle. Mm. Niin jos vähän, tai mistä näet, että se ehkä juontaa juurensa? No varmaan ihan vaan siitä, että ihmiset ei pidä siitä, että heidän niin pukeutumiseen puututaan. Että, tota, ihmiset yleensä haluaa niin kuin pukeutua ihan niin kuin ne haluaa. <laughs> ei, ei se ole kiva, että se kun määrää sulle, että miten, miten pitää, pitää pukeutua. Ja nyt jos öö, ajatellaan, että siitä vallankumouksesta on kuitenkin aika pitkä aika, yli 40 vuotta, on syntynyt uusi sukupolvi – Suurin osa ainakin nyt syksyllä mielenosoituksen osallistuneista, siinä alkuvaiheessa, oli hyvin nuoria, kaksikymppisiä tai teini-ikäisiä. Ne on syntynyt 20 vuotta sen vallankumouksen jälkeen. Ei niin, he on internet-sukupolvea, Iranissa toimii netti, pääsee, pääsee minne vaan. Ei, heillä on mitään on kiinnostusta niin kuin, osallistua siihen, siihen projektiin, tai ainakaan kauhean monilla. Että, että siinä on niin kuin sukupolvi ja, ja, ja paljon, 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 muuta, muuta siinä välissä. Mistä tässä 40 vuotta sitten tapahtuneessa vallankumouksessa oli lyhykäisyydessä no, kyse? kyse, oli siitä, että tämä Shahin äh, valta, valtakausi, niin tota siihen liittyisi paljon, paljon ongelmia. silloinkin Iranissa oli siis 60-70-luvulla, 1960-70-luvulla äh, paljon tämmöistä niin kuin tekemään vapaa, vapaa, kauppaa. Ö, tai siis niin kuin ehdot olivat semmoista, että esimerkiksi Yhdysvallat hyötyi niin suunnattomasti siitä Ö, as, asemasta Iranin, Iranin sisällä. Siellä oli paljon yhdysvaltalaisia tota, yhtiöitä ja, ja tilan ja, ja, hallinto siis hyöty siitä, mutta tavallinen kansa ei, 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 niinkään. Niin se tilanne alkoi käydä niin kestämättömäksi, että et, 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 se yhdisti niin kuin hyvin monia eri joukkoja tai siis ryhmittymiä Iranin, Iranin, sisällä. Ja, ja siis niin kuin alkutekijöissään se vallankumous oli niin kuin todellinen vallankumous siinä mielessä, että, et, siis, ihmiset, suuret joukot, niin kuin enemmistö iranilaisista oli niin kuin tavallaan sen, sen, kannalla. se oli tai siis spontaani, spontaani vallankumous, mutta sitten jossain vaiheessa se ää, sitten hijackattiin tämän uskonnollisen klikin toimesta, eli nämä muut ryhmittymät, esimerkiksi vasemmistosiipisen vallankumous liikkeen sisällä, niin eliminoitiin ja maltillinen papisto eliminoitiin myös, että sinne jäi sitten vaan nämä niin kovimman linjan kannattajat jäljellä. Yes, no nyt alkaa, nauhoitus alkaa olla loppupuolella, mutta tähän ehkä ihan vikaksi et onko sinulla heittää esimerkiksi jotain kirjasuosituksia tai dokumenttisuosituksia, jotain, jotka ovat sen verran populaareja, että nyt jos jotkut kuuntelijat haluaa mennä ja lähteä vähän vielä enemmän perehtyä tähän Iranin joko historiaan tai nykyisyyteen. Mm -hmm. niin onko heittää jotain suosituksia, kun tämä on kuitenkin pinnalla oleva aihe varmaan tässä vielä jonkun aikaa? Joo, no yksi helposti lähestyttävä on tämmöinen Iran mielenvaltakunta-niminen äh, kirja joka sitä saa pokkariversiona myös, myös on käännetty siis englannista Suomeen, niin siinä on, sisältö on siis koko, koko Iranin historia, mutta, mutta siinä on vain kolme neljästä sivua, että se ei ole, ei tiilis kivikirja kuitenkaan. Mielen valtakunta. Joo, Iranin historia mielen valtakunta tai Iran mielen valtakunta. Toivottavasti muistetaan, että se niin. kirja. Joo, me no, laitetaan <laughs> vaikka tuohon descriptionin sitten se Joo, su suora linkki, jos löytyy johonkin. Mutta hei, kiitos Joonas sulle haastelusta. Kiitos paljon. Ja kiitos katsojille ja kuuntelijoille ja ankaa kommentteja, mitä ajatuksia heräsi. Me nähdään taas seuraavissa jaksoissa. Moi moi.